No niin, kurkistetaanpa Terojen huussiin. Portaalla tervehtii tämmönen pieni sammakko. Sitten mennään tästä varasto-osan ohi. Avataan ovi. Nätti matto siellä ottaa vastaan ja seinillä on pari taulua. Sitten vessapaperisäilöt on kauniisti koristeltu ja vessapaperirullakin nätissä telineessä. Siellä on siisti, hyvin siisti pönttö ja kuivikeastia siinä vieressä. Ja seinältä löytyy tuommoinen kaunis pehmo sydänkin. Ja kukkaa ja kynttiläkippoa ja vihreääkin vähän. Sieltä nurkasta vielä roskiskin löytyy ja kauniit vaaleat seinät ja tumma lattia. Nätti, modernin oloinen kontrasti. Sellainen hussi se.